Hei, täällä on teidän kaikkien rakastama. Numero 1, TK. Tänään minä kerron, miten Mökrö kopioi minun tekemää distrackia. Kuunnellaanpa ensin. Ei naise, äise, mulla on millimikromuna. Ei naise, äise, mulla se millimuna on. Esittää vapaa poika millimunalla. Ei naise, naise, vittu mamut saatana. Pikku anna peroaatman mamut, ei kukaan pidä teistä. Tämä on selkeä kopio minun tekemästä distrackista. Kuunnellaanpa. Valtteri, Valtteri, mun nakin pikun pieni, ei naisi, vitun mikromuna. Ei naisi, Valtterille ei oo yhtään muijia. Valtteri, vitun mikromuna. Ai, ihan vittun pieni, ei edes vuotiaalle, ei naisia. Valtteri, mun ai. Ihan vittun pieni, ei naisille kelpaisi, ei edes vuotiaalle. Ei, naisia. Senkin ketku Mökröm. Minun biisini tehtiin 19.8. ja hänen 7.9. Tämä on selkeä kopio. GRRRR. Mutta kiitos kun katsoitte videon. PS Mökröm oikeudessa tavataan.